Minä olen Ismail ja tämä on Pokemon Filosofia ja Ismail Filosofia yhteistyö. Tänään aiheenamme ovat iPad 2 ja yllätys. iPad 2 tuli siis tässä ihan kuun alussa, maaliskuun alussa siis, ja tänään siis 11. maaliskuuta, niin sitä lähetetään sitten Suomeen, aletaan lähettää, mä olin vähän pettynyt, mutta mä en siis niinku, mä tiedän mitä muuta ne olisi voinut siihen oikeasti kauheasti tehdä, mutta elikkä siis tärkeimmät speksit, 1 gigahertsin tää uusi koko toimintahomma, ei tuu sanaa mieleen, sillä sitten tää uusi Applen A5-chip, elikkä siis uusi silu, johon tulee vähän jotain uutta, mutta ei mitään kauhean mullistavaa. Sitten muistia 512 megabittiä ja sitten taas kuten 16 gigabitista kuitenkin menee 4, niin tätä kiintolevyä, tai en mä tiedä, onko siis kiintolevyä siinä, mutta kuitenkin. Edessä ja takana olevat kamerat, kun kaikki on niin innostuneet, että niitä täytyy olla molemmilla puolilla. Ei mitään kauhean erikoisia, mutta kamerat kuitenkin. Ja niitä ei oikeastaan siinä Applen virallisessa esittelytilaisuudessa ei niitä oikein niinku, tai siis kyllä ne niinku näytettiin, mutta ei niinku oikein kauhean hyvin. En mä tiedä, ehkä ne on vähän itsekin epätyytyväisiä niihin, mutta sitten 9,7 tuuman LED-näyttö. Sitten sanottiin, että tämä on 9 kertaa nopeampi kuin alkuperäinen. En tiedä onko oikeasti, mutta tämä on sama homma kuin iPhone 3G ja 3GS. Ei se oikeasti ollut tuplasti nopeampi. Sitten video outputtia löytyy. Sitten iOS 4,3 tulee siihen. Sitten 10 tuntia akkua. Sitten sitä on nyt mustana ja valkoisena. Sitten näitä 3G-malleja niin on sekä AT&T:llä ja Verizonilla. Painaa kuinka paljon toi on? En mä tiedä mitä toi on. Kilogrammissa tai tämmöisissä, mutta katsotaan sekin. Okei, kokeillaan. Se on, jos se on 3. Joo, eli vähän semmonen 0,6 kilogrammaa, eli siis semmonen vähän yli puoli kiloa. Ihan kiva paino, aika pieni, ja sitten se on vielä ohuempi kuin alkuperäinen iPad. Se oli kyllä, se on aika hyvä, koska iPad on jo aika ohut. Eli mä tiedän, tää on vähän niinku disappointing. Siis mä olen puhuvan tämmöisestä ihan tuotesta, mutta ja näinkin vähän aikaa. Mutta ei, se oli oikeastaan vähän niin turha kuin iPad 2. Niin kuin, se oli sellainen jotenkin kiinnostava, että joo, että mitä siinä tulee. Mutta sitten kun sitä oikeasti ajattelee, niin mitä uutta siihen voisi tulla? Mutta tämä ei ole meidän pääjuttu. Nimittäin minä, Ismail, olen ensimmäinen suomalainen arvostelija netissä ja muuallakin, joka on arvostellut nyt pelin, tai oikeastaan ei arvostellut, mutta kuitenkin, Pokemon White Version. Eli kyllä, 4. päivä minä
tilasin Gigantista DSL, niin Pokemon White-pelin. Kyllä. Ja nyt ensin tietysti luemme ohjeet. Tärkeimmät kohdat tietysti. Skipataan vähän. Se on kokonaan suomen voitamikko. Mitä Pokemonit ovat? Tässä maailmassa elää Pokemon-olentoja. Pokemoneja on monenmuotoisia ja kokoisia, ja ne elävät monenlaisissa paikoissa. Ihmiset ja Pokemonit ovat eläneet yhdessä sopusoinnussa jo pitkään. Siitä huolimatta niihin liittyy vielä useita mysteerejä. Saadakseen tietää lisää näistä olennoista, monet tutkijat, kuten professor Juniper Nuvemtownista, ovat omistaneet elämänsä Pokemonien tutkimiselle. Seikkailun aloittaminen. Eräänä päivänä sinä ja ystäväsi Cheren ja Bianca saitte kukin Pokemonin professori Juniperilta. Hän pyysi teitä kiertämään ympäri Unovan aluetta, jotta kohtaisitte kaikenlaisia Pokemoneja ja täyttäisitte Pokedexin. Seikkailu alkaa, kun olet valinnut ensimmäisen Pokemonisi, josta tulee myös kumppanisi tällä matkalla. Vaihtuvat vuodenajat. Vähän tiedettävästi. Unovan alueella on 4 vuoden aikaa. Nauti kevään, kesän, syksyn ja talven eroista. Sillä vuodenajat vaihtuvat seikkailuissa aikana. Vau. Vuodenaika vaihtuu kerran kuukaudessa Nintendo DS-järjestelmän kellon mukaan. Cool. Pelin tavoite. Seikkaile Unovan alueella. Seikkailuissa tavoitteena on kohdata paljon ihmisiä, tehdä yhteistyötä Pokemonien kanssa ja loistaa Pokemonien trainerina. Suluissa kouluttajana. Sieppaa paljon erilaisia Pokemoneja. Täydennä Unovan Pokédex keräämällä niin paljon erilaisia Pokemoneja kuin voit. Huomautus. Jotta saisit kerättyä kaikki Pokemonit Unovan alueelta ja Pokédex-muistion täyteen, sinun on muodostettava yhteyksiä muihin Pokemon-versioihin, kuten Pokemon Black-version peliin. Kehity kaikkien aikojen parhaaksi traineriksi. Seikkailusi aikana taistelet villejä Pokemoneja ja muita treinereitä vastaan. Kaikki taistelut auttavat sinua ja Pokemonejasi kehittymään vahvemmiksi ja paremmiksi. Unovan alueella on Pokemon-saleja, joissa voit testata taitojasi. Voita taitavat gymleaderit, sulissa salinjohtajat, niin pääset eteenpäin matkallasi kaikkien aikojen parhaaksi Pokemonien treineriksi. Kyllä vain. Tämä on Pokemon White Version. Muuten sen takia, miksi mä otin White, niin se oli parempi toi Pokemon kanssa. Onko täällä mitään muuta tärkeää tai hauskaa, mitä mä voisin lukea? Just. Onko täällä mitään? Mä voisin vaan katsoa semmoset, että onko täällä mitään niinku, mitä mä en muistais. No ei kai mitään tärkeää. Paitsi ruotsiksi. Oho, mä haluan lukea ton viimeisen. Mä luen ton viimeisen ruotsiksi. Missäs? Elikkä siis Fermin Sverigeviewerna Jaska Redal den Pokemons Giden Instruktionsbok in Sverige. Bli världens bästa tränare. Insulkoen tränare. Tränare siis. Under dina äventyr kommer du att kämpa mot vilda Pokémon och andra tränares. Sulissa tränare. Båda typer av strid hjälper dig och dina Pokémon att bli bättre och starkare. I Unova-området finns platser som kallas Pokémon Gym, där du kan testa dina färdigheter. Besegra de kraftfulla gymledarna på din väg mot att bli den bästa Pokémon-tränaren genom tiderna. Varsågod. Joo. Ja kaikki mikä tässä on, niin mä katson näitä ja sitten nää näyttää ihan niinku oikeesti joltain anime
Siis tää on typerä sanoa, että näyttää anime-tyypiltä, mutta kun ne näyttää semmoselta, mitä japanilaiset kattoo, en tiedä mitä se. Sitten täällä on vielä yksi tärkeä. Älä ohita tilaisuutta, se saada viktiini. Päästä tässä on se, että sä yrität saada viktiiniä kiinni, vaikka tässä kannessa on tommonen kauhean siisti, mikäli Dragon Pokemon, joka olisi paljon siisti. Okei, luetaan tää vielä. Hankin myyttinen Pokemon, viktiini. Voit kohdata viktiinin peleissä Pokemon Black Version ja Pokemon White Version. Vain jos sinulla on tietty avainesine, Liberty Pass, vapauden passi. Sitä jätään Nintendo Wi-Fi-yhteyden kautta julkaisupäivästä 4. maaliskuuta aina 22. huhtikuuta 2011 asti. Tietyissä maissa saatavissa myös valikoidulta jälleen myyjiltä. Pokédex numero 000, Vixini, luokka, voiton Pokemon. Files. Tyyppi, psyykkinen ja tuli. Kyky, Victory Star, voiton tähti. Parantaa omaa ja liittolaisten tarkkuutta. Buffi erikoiskyhynä. Voit saada vain yhden Liberty Passin ja siepata vain yhden Victinin pelikoittaja kohden. Valmistaudu ottamaan Liberty Pass vastaan. Vaihe 1. Voit vastaanottaa Liberty Passin Nintendo Wi-Fi-yhteyden kautta. Ohjeet löytyvät pelin mukana tulevasta Nintendo Wi-Fi-yhteyden ohjekirjasta. Lisätietoja jakelussa on virallisilla Pokemon Black Version ja Pokemon White Version kotisivuilla sekä Nintendo sivuilla. Aha, tää jatkuu. Voi perä. Vaihe 2. Vastaanota Liberty Pass joko Pokemon Black Version tai Pokemon White Version peliin. Voit vastaanottaa passin alla olevien ohjeiden mukaan, vaikka et olisikaan vielä pelannut peliä. Valitse Mystery Gift, mystery lahja, main menu, päävälikkö näytöstä. Valitse Receive Gift, vastaanota lahja, ja jees, kyllä. Valitse Get via Nintendo WFC, käytä Nintendo 2VFC-yhteyttä, ja yes, kyllä. Yhteys muodostetaan. Älä sä muuten laiteta ennen kuin näet oikealla olevan ruudun. Kun näet käytetellä Wondercardin ihmekortin, siirry vaiheeseen 3. Jatka peliä ja hae Liberty Pass. Mene pelissä Pokemon Centeriin ja puhu sinipukuiselle lähetille. Jaa joo, mä tiedän. Mä en taas Liberty Passin sinulle. Hyvä. Tallenna pelikohdasta save. Tallenna. Mene Liberty Gardenin. Puhu kapteenille, joka seisoo laivan vieressä Liberty Pierissä. Castellia Cityn vasemman puolimmaisessa laitossa. Missä nämä tyypit on? Käyt Castellia Cityssä saatuasi 2 salimerkkiä. No voi perä. No mun täytyy vähän aikaa niinku odottaa. Laiva vie sinut Liberty Gardenin. Viimeinen vanha vaihe. Sieppaa Victini. Kulje Liberty Gardenin läpi, niin kohtaat Victinin. Nyt on tilaisuutesi siepata Victini. Victini on helpompi siepata, jos heikennät sen terveydettä. HP. No daa. Ennen kuin heitä Mitä hemmetin typeryksenä ajattelet me ollaan? Mitä teen, jos Victini pyörtyy tai pakenee taistelusta? Jos Victini pyörtyy taistelusta tai sinne pakenee, se ei enää ole samassa huoneessa kanssasi. Jos poistut huoneessa ja menet sinne takaisin, Victini palaa taas paikalle. Victini palaa aina takaisin, kunnes saat siepattua sen. No on vähän helpotettu, voi... Ennen tahti seivata ja buffata sitä sitten, voi... Mitään perä. Okei, mutta nyt aloitetaan. Mä tiedän, että te olette saanut odottaa kauan ja nyt finally, kun saan sujautettua pelin sisään. Näin. Me lähdemme pelaamaan Pokemon White Versionia. Ja sanoin se juuri väärin. Sama se. Anteeksi. Missä on tikkuni? Tikku, tuossa. Mulla on oikein tämmönen hieno Pokemon tikku. Mä en voi näyttää kuvaa tietenkään. Wow! Mitkä joo, ääni puuttuu. Tässä oli siis niinku Game Freak ihan niinku jollain konsolilla, vähän mahtava. Vähän cool. Hei, kuka toi on? Mä tiedän, että olisi kiinnostavaa vai jos sitä näkisitte, mutta mä tainnä tehdä sellainen, että joo, mutta mä sanoisin vasta tämän filmin jälkeen. Vähän tää on siisti. Siis ei missään Pokemon-pelissä tämmösiä graffoja. Onks mun pakko katsoa tää loppuun? Tässä on joku tyyppi, joka julisti itsensä maailman kuninkaaksi tai jotain. Ja se loppuu.
hopes, dreams, discoveries, adventures await you and your Pokemon. Wow. Tässä on siis 3D tosta. Cool. Press start. No, mä vaan... Mistä on start? Wow. Cool. Okei, nyt mä teen mitä... Nyt mä teen mitä mä teen. Milloin mulla olisi aika? Maanantaina 21. päivä kello 17.00 alkaa Ismailin striimi tässä osoitteessa. Siinä mä aloitan uuden pelin Whitea. Ja nyt tota noin niin sellainen. Että koska mä haluan oikeesti vaan näyttää mun niin kuin näkemykseni oikein tällä livenä. Jos pattipeeko sä tuu sinne, niin sä et oo not too fan. Okei, no niin nyt mä oon vastaanottamassa sitä lahjaa. Choose the gift you want to receive. Get the Liberty Pass. Ja sen mä haluan. Kiitos. Receiving your gift. Don't turn off the power. Tässä on aika oikeesti uskomattomat nää klaffat. The gift has been received. Please pick up your gift from the delivery... Okay. Noni. Nyt mä otan ihan pelin niinku ekat. The Pokemon Company Nintendo. Ihan ekat tämmöset omat vaikutukseni tästä pelistä. Eli new game. Aha, tässä joku, tää on varmaan siis se, mikä se nimi oli. Miksi se on tossa keskimmäisenä, eiks mun pelaaja pitäisi olla keskimmäisenä? No, kuitenkin se Juniper. Welcome to the world of Pokemon. Mitkä graffat siis. No, sieltä tuli joku oleva jänishomma. That's right, this world is widely inhabited by mysterious creatures called Pokemon. Mä en vaan oikeesti pääse näitten graffoja yli. Tää on niin siisti. Mä tiedän mitä tää puhuu, niin mä vaan skippaa. Could you tell me about yourself? Mä oon boy, vaikka toi on vähän tyhmän näköinen. I need you. Boy. You are a boy, right? Yes. I'd like to know your name. No, koska silti vieläkin niin anime on tärkeeni. Ash, olkoon nimeni. Your name is Ash? Yes. So your name's Ash. What a wonderful name. Oh, thank you. Well then, I'm going to introduce you to your two best friends. No, just this young man is Sharon. Onks toi mies? He can be a little difficult, but he's a very honest person. This young woman is Bianca. Onks toi Noel? She's a little flighty, but she works very hard. I think you three have potential. I think you three have potential. Okay, so I'm going to give you a very, very important Pokemon. Ash, the moment you choose the Pokemon that will accompany you on your journey, your story will truly begin. During your journey, you will meet many Pokemon and people with different personalities and points of view, like capitalists. I really hope you find what is important to you in all of these travels. That's right, befriend new people and Pokemon and grow as a person. That is the most important goal of for your journey. Let's go visit the world of Pokemon. Yes, autumn. Syksy. Game Freak presents. Wow. Pelikraf. Siis... Wow. Pokemon White Version. Okei, mä tein tässä niin live-streami. Sato just siellä graffaa olkaismin. Chillin, Ash.
I heard from Professor Juniper. Joo, mä en nyt kyllä halua kuunnella tätä. Skip. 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 Kos mä please skipet tänne? Ah, tässä on joku pöydällä joku paketti. Pitäisikö mun avata se? Täällä on. I brought three Pokemon, one for you and one for each of your friends. Please send your choices politely. Enjoy your Pokemon. Se toinen boksissa, hemmetin. Wow. Oh, mikä mun pitäis valita? Kaikki on niin söpöjä. Mä joko otan Snivin tai tän Oshawottin. Otan Oshawottin. Is this the Pokemon you want? Yes. Mm, se on söpö. As choose Oshawott. No niin. Skip, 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 skip. Aha, nyt me taistellaan. Mitkä? Oho! Tää koko taistelu siinä on 3D:ssä. Cool. Fight. Siisti. Tackle. Onks tän oikeesti suunniteltu sillä, että sä voitat maailmankin? Daa. No siis niinku, mä en ymmärrä miten tää on edes mahdollista. Ja tästä interfaceista näkee, että kuinka paljon sulla on akkua ja kaikkea. Ja sä voit mennä yhtäkkiä vaan niinku online ilman niinku mitään. Ja kellonaika näkyy. Cool. Tikkidi, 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 tikkidi. Pitääks mun taistella sitä toista kerrasta? Oo, mitä nyt tapahtuu? Ash, you are gonna be an awesome trainer someday. Ai jaa, koko huone meni sekaseks. Okei, okay. Ehkä mun täytyy lopettaa tähän. Kuitenkin. No nyt mun täytyy viettää tätä toistakin tätä. No joo, ei se haittaa, mutta tässä on niin hyvät graffat, että... Okei, sit kun mä voitan tässä naivin, niin sit mä lopetan ja poistan tää mun pelin. Ja sit mä oikeesti oon vähän niinku aloita se uudestaan. Mä en oikein ymmärtänyt tätä battle-systeemiä, et kumpi sä oikeesti niinku iskee eka. Mistä ne tietää? En mä tiedä. Miksi tää teksti on näin pienellä näitten... En siis valita tietenkään, mutta tää on niin pieni asia, mutta kun jos joku on jollain huono näkö, niin täytyy laittaa kauhean lähellä luutoa. Tai en mä tiedä, kai mä valitan vaan pienestäkään asiasta. Mä en ole ikinä ymmärtänyt, mikä on liilinkään idea, ei sit tuu ikinä mitään hyötyä. Noniin, nyt on se Snivikin voitettu. Mä sain levelin. Jees. Tikkidi, tikkidi, tikkidi. Noniin, nyt sitten puhetta skipata. Tää vedetään sitten oikeesti niinku oikeassa ajassa, eikä mitään puhetta skipata siinä livessä. Elikkä siis, nyt mä haluan vielä katsoa. It's a Wii console. It's not even scratched. Tässä on kauheita mainostamista. Wii kyllä kestää. Mutta niin, kuitenkin. Mä
tota noin, niin maanantaina 21. päivä, seuraavana maanantaina siis, niin, live, tässä on vielä se osoite, tulkaa sinne, kiitos, tämä oli mahtavaa. Minä Isma, ja minä Pokemon-maisesti kuittaan. Hei hei. Ai niin joo, ja mun piti vielä pyytää anteeksi sitä hiihtolomamaratonia. Mä olin oikeesti niin kipeä, että mä en vaan pystynyt siihen, joten mä oon pahoillani. Mutta, minä kuittaan. Hei hei.